Sitten. Extreme. Evo Rally Car. Mä haluan nähdä, mitä täällä on. Se olisi taas vittu jotain... One day. Niin, yhden päivän... Toi mä olisin ihan hyväksynyt ton. Mitä täällä on muuta? Rallycross Championship. Itse asiassa tää on helpompi. Kuin toi. Tää tuolla oleva se. Nyt on... Group B. Every true fan recognizes these cars as symbols of the rallies of the 80s. These vehicles sparked the enthusiasm of the spectators with their futuristic lines and incredible performance. This was a revolution set in motion by the Audi Sport Quattro and sustained by iconic cars such as the Ford RS200, the Peugeot 205 T16, and the Lancia Delta S4. These epoch-defining models will maintain their legendary status in the collective consciousness for all time. Nice. Paljon täällä on sitten rallia ajamista oikeesti? Ei paljon. Ah, on siellä Rally Championship. Onks tää... Ah, mä näen niitä. Ehkä hoidetaan nää bullshit-hommat pois. Taas auto. Mulla on 1 380 000. Tuo mä jätän rauhaa, tohon ei kosketa. Tohon voidaan koskea. Tohon voidaan koskea ja tohon voidaan koskea. Mikä näistä on nopein auto? Jompikumpi näistä. Mä oon jo tolla Audilla ajanut. Se ei todellakaan kuulosta niin hyvältä kuin IR-laite. Joten mä ostan... Holy shit on hinta. 800... No ostetaanpa se pois alta. Haluan käyttää lansia. Tää on se mun lemppari auto oikeesti. Audi on parhaimman kuulonen auto mun mielestä. Mutta... Lansia on yksi niistä hienoimmista. Vaikka tää näyttääkin sellaisen lasikuitukopilta, niin silti helvetin mahtava auto. 3, 2, 1, go! Mikä saatanan formula tää? Tää kuulostaa heiltä turpotetulta pikkuluokan formulat. Kun on niitä kaiken maailman Formula Mazda ja Formula Fordia ja näitä. Tää ääni kuulostaa ihan kuin tää olisi moottorissa jostain sillasesta ja sitten vaan... Turpoahdettu ja remmiahdettu. Tämähän on tuplaahdettu laite. Jumalauta, tää menee! Ei mun mielestä se Audi ei mennyt näin kovaa. Tää on se millä mä ajan. Tää on se millä mä ajan. Paska vitu, mikään muu auto. Saatana. Tää on se millä mä ajan. Sitten Audi voidaan käyttää siinä Pike Speakissa. Koska mä en siihen 205 koske. Siihen syöpään ei kosketa. Se on niinku... Mä en tiedä mikä siinä pösössä on, mutta se niinku Dirrallissa ja tässä pelissä molemmissa sen ajettavuus on ihan kauheeta. En tiedä, että onko se sitten ollut kauhea silloin aikanaankin, mutta... Niinku IRL. Koska nehän rakensi sen 405 sitten. Joka taas teki historiaa kuin viimeis päivä. 3, 2, 1, go! Joku on mennyt pilaamaan hyvää S4. Three,
Joku on käynyt koskeen mun jarruihin. Eihän tää paska käänny mihinkään. Ja mun jarrut ei toimi. Täytyy varmaan vähän säätää. Tää ei niinku käänny kaasulla tää auto. Toi ääni! Toi ääni! Ah! Mä rakastan tätä. Se on IRL:lläkin ihan hemmetin hienon kuulonen, kun siinä on se... Kun on se... Nyt muut... Nyt vaihdetaan muuta jotain... Väritystä. Vähän ruma tosta. IRL:lläkin tää auton ääni on hieno sen takia, koska siinä on se remmiahdimen ääni, joka on, remmiahdin on aina hienon kuulonen. Ja sit siinä on se turpa-ääni. Ja sitten kun näissä P-ryhmällä, siis just noi turpat, niin ne oikeesti kuulostaa, että siellä on turpa-ääni, eikä kuten nää nykypäivän VRC, missä se turpa on rakennettu just silleen, että se ei hirveästi puhise. Ne on niin pitkälle vietyjä turpoja, että... Niin on niinku ääniensä perusteella vähän tylsä. Kyllä jarrutan minäkin tuohon. Voi pikkasen vauhtia tulla. Sori. Ui saatana, nyt menee vituksi, nyt menee Vitun RS200, saatana. Vittu näitä mulkkuja. Olis pitänyt vaan ajaa se jokeri itekin. Se on varmaan itse asiassa nopeempi. Voi saatu, räyhä tuloa. Plus 51 sekuntia ykkösestä. Tähän tää peli nyt sekoilee. Se oli paras mutka ikinä.
Eiks nyt ollut pelkkiä ralleja enää? Tais olla. Eikö niin Pikes Peak? Vois ajaa sen pois. Vaihdetaan vaan toi väritys takaisin tohon orkikseen. Ei mä car settingsiin laittanut. 3, 2, 1, go! Tatiot pois. Mikään auto ei niinku käänny tohon mutkaan ollenkaan. Mä en ymmärrä miksi. Jos kaikissa muissa mutkissa ne kääntyy... Tai kaikissa ja kaikissa siis joissain mutkissa ne kääntyy paljon paremmin. Mikä on suunnilleen samantyyppisiä. Okei, pysähtynyt.
Joo, tää on hieno kuulla. Mä en ymmärrä, miksi ne VRC:t on pölynimureita. Kun on kuitenkin on tällaisen auton saanut näin hyvin tehtyä siis silleen. Kyllä mä parempiinkin on kuullut, mutta... Kyllä tää niinku kuulostaa, että tää on S4. Nyt se on jossain paskana. Ei ollutkaan. 200 tonnia tosta. Mä en edes muista paljon mä sain siitä sillä Subarulla, kun mä ajoin. Mä oon saanut siitä varmaan paljon paskaa. Sitten olisi ralleja. Aloitetaan myhimpää kakkosella. Sitten mennään se Mehiko. Sitten otetaan Rally Champions. Mun täytyy siinä välissä kyllä varmaan syödä. Alkaa vähän mä nälkäkin tulemaan. Nyt muuten se car setupi. Katsotaan mitä täällä on tehty. No preload ei ollenkaan. Ja jarrut on liian takana. 3, 2, 1, go. 160. Right 6, 70. Right 6 plus 100. Left 6 very long, 150. Jump into right 6, up right 6, 160 over long crest. Okei, mihin vittu se nyt lähti? Mihin se lähti? 3, 2, 1, go. 160. Tää on täydes nopeudessa niinku ihan saatanan nopea. Right 6 plus and right 6 plus crest. Right 6 70. Left 6 plus into right 6 tightens very long 90. Left 6 over crest very long. Left 3 plus into right 6 plus 350. Uskallaan vääntää näihin mutkiin. Tuosta karttuurista ikinä tii. Minkä jipo on se on keksinyt mun. Right 6 plus and left 6 plus 60. Right 5 tightens 2 over bump. Into left 3 long, into right 6, 250. Right 5 long and left 6 plus 60. Caution left 2, into right 4 long. Please pysähdy. Et sitten pysähtynyt. Miten tois poikkaa aina se, joka lähtee irti? Right 4 long, left 6 plus. Oh, sua! Mene pikku lansia! Right 6 minus long. Caution. Right 6 plus over crest into left 6, 60. Right 6 plus long and left 6, 70. Left 6 plus into right 6, 30. Left 6 plus 150. Caution. Left 5 over crest 100.
Right 6 plus long 80. Please pause sieltä pois! Ai vittu, se meni ihan täysin musta. Left 6 plus 60. Kallista tavara. Caution, right 3 opens, left 6. Right 3 plus cut, 180. Kun ei vaan pysähdy, niin ei pysähdy. Right 6 plus into left 6 plus 40. Right 4 plus over crest into left 6. Caution, keep right over jump 70. Left 6 plus very long 60. Right 6 plus over crest 120. Left 5 plus very long. Caution, left 6 long over jump into right 5 plus very long over crest 60. Caution, jump into right 6 plus over jump. Right 5 plus over jump into left 6 plus. And right 6 plus over jump into left 6 plus. And right 6 plus. Mä olin 9 sekuntia johdossa, 5 sekuntia hävisi yhtäkkiä. Just sen takia kun veti sinne lepikkoon ja sitten siihen jarrutukseen. Ei jarruttanut. Caution, left 5 over crest and jump into right 6. Right 6 plus over crest into left 6 plus and right 5 plus over bump. Left 6 plus into right 6 plus long over bump. 40. Right 6, 60. Left 3 long opens, 60. Right 6 plus, 200. Left 6 plus and right 6 plus. 60. Right 6 plus 120. Left 6 plus into right 6 plus. Finish. Mitä vittuu noin ilmassa teki? No oli niinku ilmassasi. Onneksi oli. Muuten olisi varmaan lentänyt jo. Helvetti, että on niinku ei vaan pysähdy nää autot. Sitten Mehiko. Voi olla, että on aika kauhea auto ajaa täällä. Tai ainakin silleen, että niinku sillä on pomppu meininki, että... Saatan. Caution, jump into hairpin right into crest 50. Left 3 plus and right 5. Left 5 and left 4 minus long tightens. Left 6 plus into caution crest. Uskalla täällä aja. Saadaan voimaa niin vitus. Right 6 minus 40. Left 4 tightens over bump and right 5. Right 5 into left 4 opens over crest. Right 4 don't cut and right 5 into left 5. Left 5 long over crest. Caution, hairpin right and left 5 opens long. Tightens over crest and right 3 opens. Left 5 minus and left 6, 60. Crest into right 5 and left 4 long into right 5 long over crest, narrows. Right 4, 110. Boys. Left 4 over crest, 70. Left 3 minus and left 5 plus. Right. Ei vittu, ei niinku ei mitään pysähtymistä. Älä vaan sanois nää toi 80-luvulta nää renkaatkin näin. Mikähän nyt vittu pitäis nyt 2016 vuoden renkaat olla. Left 5 over jump into right 5, left 6 plus into right 6 plus and jump. Right 6 and hairpin right and right 6. Bump into left 4 opens.
5 over bump into left 3 plus. Right 4, 70. Left 4, 40 over crest. Right 4 over crest. Left 5 and left 5 plus, 80. Right 5 long and left 3 plus. Left 6 plus into right 4 plus, tightens 3. Left 5 tightens and left 6, 50. Narrow right 2 plus, into right 4 over crest. Left 4 long, 50. Caution crest into right 2, very long and left 5. Right 6 plus and left 4 minus, long tightens into right 3 plus over crest. Caution, crest into left 2 minus and left 3 over jump, opens. Right 6 minus over crest and left 6 plus over crest. Caution, right 2 into right 4 and left 3, 50. Left 3 tightens. Caution, bump. Ei tää niinku pääse tähän auto ollenkaan oikeuksensa. Right 4. Left 6 plus and right 5 over crest and crest to the left 3 tightens. Right 5 plus into left 5. Voima ois peliala ihan saatanasti ja kun sitä ei voi käyttää. Crest right 6 into right 4. Left 5 plus, caution, bad jump. Ette saa alustakaan sitä tasoa, että täällä voisi niinku oikeesti pistää menemään. Right 4 and right 6, 50. Right 4 minus and left 4, 50. Right 3 long, 90. Left 5 tightens. Right 5 plus over crest, 60. Caution, left 5, keep right over bump. Left 5 over jump, tightens, 2, 50. Right 5, 50. Right 3, narrows. Left 3 plus over crest, and right 5 into crest, right 3 minus. Left 6 long, left 3 plus very long over crest, and left 3 plus, 50. Right 5 plus, and right 4 over bump, and right 4 narrows. Left 5 and right 6, and left 6, 50. Right 6, 50. Right 6 plus, 60. Right 4 and left 6 over crest jump. Right 3 into left 3. Right 6 and left 6 over crest. Right 5, left 5, right 5 and left 5. Right 5 over bump, 70. Right 5, 50. Crest into right 6 into left 4 plus, 250. Left 4 plus and right 5. Right 4 minus over jump, 50. Right 4 over jump and left 3 plus into right 5 long. Oi vittu. Left 3 plus and right 4 tightens into bump and left 4, 50. Tää on hyvä kun me lähet ilmaan, niin sit yhtäkkiä näet tollaset olopan, niin se on siinä ilmassa ei hirveesti niinku yhtään pysty tehdä mitään. Voi vittu. Left 4 long opens. Right 4, 120. Right 5 into left 4, right 6 plus, 50. Left 5 over crest long. Right 5, 50. Left 4 plus and right 4 very, very long, 50. Left 4 minus long. Right 4 minus 40. Left 3 plus. Right 4 tightens over crest and narrow left 2 and left 4. Right 3 plus over crest and right 6 plus. Left 3 into right 3 plus.
Left 6 minus into bump, into left 4 plus, into right 3 plus over bump, narrows. Left 6 cut, into left 5, 50. No mitä vittua fysiikat nyt, come on! Caution, crest into right 5 long. Left 5 plus, 60. Left 3 plus, finish. Jos mä nyt vittu hävisin, jota mä ihmettelin, jos mä hävisin. Hyvä, en hävin. Paljon siihen jäi? Siellä oli noin paljon. Mä luulin, että mä olin niinku jotain 9 sekuntia vaan johdossa ja sitten siitä lähtee miinustaa, mitä toi noin fysiikat temppuun. Mut joo, Niin, täällä on enää tää Rally Championship. Tää oli silleen, että tää oli One Day Calendar. Joten tässä on 12 kisaa. Katsotaanpas. Täällä oli enää tämä. Joo. Rally Championship. Tää oli One Day. Eli 2 pätkää per maa, 12 pätkää. Et mä katoin sen raaka video siitä Italian jutusta, sit Subarulla Italiassa. Niin se oli jotain 50 minuuttia pelkästään se 8 pätkää, niin musta tuntuu, että tää tulee olemaan se täysjakso myöskin. Sekin on tulee olemaan täysjakso. Mutta tällä kertaa on jotain niinku mielenkiintoistakin. Tästä tulee hauskaa jo pelkästään. Toivottavasti tästä tulee hauskaa, mutta mä uskon, että tästä tulee hauskaa. Pelkästään tän auton. 3, 2, 1, go! Right 4 long, tightens 40. Jumalauta, että on voima! Mene! Eteenpäin! Right 5 into left 6, 50. Left 3 and right 6 long, 80. Ei yhtään pito. Ja voimaa vittu paljon tässä on 500. Tää painaa sen 1100-1200. Mä en muista enää. Eilen kattelin noita B-ryhmäläisten noita statseja, niin toi RS200 sen statsit jäi aika hyvin mieleen. Et siinä oli 440 heppaa ja se painoi se 1050 kiloa. Mutta niillä oli Evolution-versio kehityksessä siitä autosta. Ja siitä jos ahtopaineita olisi vaan nostanut tarpeeksi korkealle, niin ne olisi saanut siitä yli 800 heppaa. Et miettii kuinka kovaa ne olisi sitten mennyt ne autot. Tuplamäärä hevosvoimia. Se kyllä, että se auto olisi ollut ihan käyttökelvoton esim. Lumella. Ja jossain Meksikossa ja näin. Right 6 plus and left 5. Right 6 and left 5 tightens into right 4 plus 50. Se olisi ehkä ainoa tilanne, missä 800 heppaa olisi ehkä voinut käyttää. On toi asfalttikisat. Sitten jossain hiekka ja varsinkin lumella, niin ehkä olisi kannattanut sitten madaltaa ahtoi. Toivottavasti se ei hajonnut liikaa. Niin se mun 6 sekunnin johto hävisi tuohon viimeiseen mutkaan. Et 3 sekuntia nyt johdossa vaan. Saa kyllä pistää menemään, mutta onneksi on hieno pätkäkin.
Kohta saa hakea lisää kahviakin. 3, 2, 1, go. 140. Caution, left 2 and right 650. Okei, 160 tähän ekaan mutkaan, mitä helvetti. Left 5, tightens, 40. Right 6 long into left 6. Mä en niinku dir rallissa näistä B-ryhmäläisistä hirveesti välitä. Left 6 long and crest 80. Silleen, että ne ei oo ihmeellinen, mutta tässä pelissä jotenkin... Tuntuu, että näissä on niin saatanasti voima. Mutta niissä oikeestikin on ollut. Irtis ne ei tunnu niin tehokkaalta. Onneksi siinä oli se lumijuttu. Se lumipenkkä. Se on harmi, että tässä pelissä ei ole tuota, takavetosiipeä-ryhmäläisiä. Kuten 400 mantaa ja Lancian 037 ja... Tää on tässä yksi, ja sekin on rellun vitonen. Mä oon niinku välttänyt sitä autoa melkein jokaisessa pelissä. Dirt kolmosessa mä ajoin siinä jonkun verran ja sitten Forzassa yhden sarjan taisi ajaa sillasella, mutta muuten mä oon niinku... Aina kun on niinku valinta, että se rellu vitonen vai joku muu auto, niin tietenkin mä otan sen toisen, muun auto. Sehän rellun vitoseen koski. Kuvaa silloin, kun pakotetaan niin sanotusti. Tai sitten jos on päivä, jolloin haluaa kokeilla jotain uutta, mutta... Right 4 minus and left 4 long 60. Voisi laittaa noin mekaanikon ottaa ton turpon pois ja sit... Right 3 and left 4. Jotain mekaanisella vai? Tai mekaanisella. Ruujahti vai? Mitä vittu onkaan? And right 6 long. Remmi. And caution, left 3 minus cut into right 4 long opens into left 5 40. Ei, niinku, ei saa niinku tehoa tohon maahan vaan kiinni. Sitten saatus noin renkaat lukkiutuu tai jarrut renkaat, kaikki vittu lukkuintuu niin helposti. Olis kiva nähdä, mitä tapahtuisi VRC:lle, jos tehoraja hävitettäisi kokonaan. Et nousisko ne, no siis tietenkin ne nousis, ne haluisi lisää tehoa siitä, mutta tota... Se, että paljon ne teho nousis siitä, niin se on eri asia sitten. Eikä, että
lähemmäksi 600 hevosvoimaa varmaan mentäs. Tai sit se olisi just silleen, että 800 heppaa asfaltilla. Silleen, että ollaan pikespeak-tasolla asfaltilla ja sitten rallycross-tasolla sitten hiekalla ja näin. Nää vitun mulkut ei muista mun asetuksia. Tää on ihan hyvä, ettei muista, koska siinä oli lumiasetukset. Yes, Suomeen. Täällä mennään kova. Jos auto menis suoraan. Right 5 long, Titans 60. Se heti kun kosket jarruun, niin se haluu mennä johonkin suuntaan. Left 5 long, Titans 80. Left 5 plus 60. Right 6, 120. Right 6 plus 80. At junction, right 3 plus 100. Left 4 Titans 40. Right 6 long, 120. Jota mä en niinku tykkää yhtään asfaltilla. Tää on vielä kauheampaa ajaa asfaltilla, kun on nyt tällään P-ryhmäläinen kuin se Subaru. Se Subaru pysyy jopa asfaltissa kiinni niinku silleen suht kohti helposti. Tässä kun silloin ei jousitus, että tää on ku... Mikäkin helvetin... Jelly, niin helvetin. Sitten jarrutustilanteen varsinkin tällä autolla ihan persistä. Se kyllä, mitä mä kokeilin niitä muitakin autoja, muitakin P-ryhmäläisiä, niin ei ne Audit ja ne... Parempi on näitten alustojen kannalta. Vittu, että on voimaa. Oi, mä oon aina hauskaa ja nyt on tietenkin joku vittu Ounin pohja. Ihan varmasti. Jep! Se on joka vittun kerta. Joka vittun kerta Ounin pohja. Aina kun on joku vaikea auto tai joku muu sellainen, niin Ounin pohja. Vittun vaikea rata, vittun vaikea auto. Räähytykkä. 3, 2, 1, go! 90, left 6 plus, right 6 plus, left 4 tight, jump 60. Ollaan ainakin kerran puussa. Left 4 long, 60. Right 5, 180. Se meinaa olla heti ekas mutkas melkein. Left 6 long, tightens, and right 4 plus over jump, 70. Caution, right 6 over jump, and right 5 over jump. Se mikä Ounin pohjassa on vähän, niin täällä on näitä helvetin hyppyjä niin paljon. Niin. Sitten kun täällä autolla ei uskalla hypätä, mä en tiedä mitä tää haluu tehdä. Niin kuin sitten kun se tuu maahan. Tää meinaa aina tulla silmiin. Left 6 plus 100. Sitten kun täällä on näin vitun vastapallohyppy. I'm right 5 and left 4. Right 6 very long, 50.
left 6 over bump and right 5 into left 6 very long. Right 6 over jump and left 6 over jump, 70, jump. Left 5 minus over bump and right 6 over jumps, very long, tightens, 70. Caution, right 5 very long, tightens. Left 6 plus, 40, jump into right 6 and left 6 over jump, 40. Right 6 over bump into left 5 plus over jump and jump 100. Bump 110. Right 6 plus over jump 50. Left 4 plus right 5 50. Left 5 minus over jump into right 4 plus over jump. Sano 80. 80 tällaisilla teillä on aika saatanasta. Se mikä näissä Rally Championshipissa on paljon hauskempaa niin kuin tällaisissa yhden päivän Rally Championshipissa, missä on monta eri maata verrattuna siihen, että on yksilainen 8 pätkän yhdellä maalla, niin on se, että tulee niinku vaihtelu. Tulee vaihtelu ihan sairaasti. Sä et aja sitä samaa maata, samoja maisemia koko aika. Left 6 tightens, caution, left 4 minus over jump. Left 5 minus 40, right 6, 40. At junction, right 6 very long, tightens into jump, 60. Jump into right 5 long, tightens over jump, 120. Who's hot? Nyt tulee keltaisen talon. Siinä se on. Right 670. Joo, IRL läheskään tuon näkyy. Naurettavaa paskaa. Ani tää vitu hyppi. Unohtui ihan täysin toi hyppi. Nyt mä oon jäljessä. En oo hirveesti jäljessä. Mitä helvetti? Six long, tightens 3, jump into right 5, tightens 180. Left 6 plus over jump. Right 6 over jump 250. Left 6 plus 150. Left 6 long, tightens over crest 100. Left 6 and right 5 over crest 80. Bump 200. Right 6 plus and left 6 plus 120. Left 4 plus over jump 140. Caution, left 4 tightens over bump 70. Left 6 plus over bump 100. Luulen, että mä olisin saanut sen sekunnin jo kiinni. Ei, mä jäin 2. Left 6 plus 110. Right 5 tightens and right 5 long, bump, jump. Left 6 minus, jump into jump, 50. Left 6 tightens 4 over bump and right 6 over crest, 60. Jump and left 6 long, 70. Caution, jump into right 3 plus, 80. Ei vittu! Tuo on niin ärsyttävää, kun se sammuu se auto. Niin monen kertaa asiat mennyt päin persettä sen takia, että se on sammunut. Toivottavasti mä en hävinnyt Suomen rallia. 7.4 sekuntia jäljessä. 1.5 sekuntia, hienoa. Se oli niinku aika lähellä. Et mä olisin tullut toiseksi tai kolmanneksi. Olisin tossa lopussa heittänyt yhden pyörähdyksen, niin se olisi. Ja mun lemppari. Just näin, vittu.
On lemppari tietenkin. Joo. Tää tulee olla ihan perseestä. Ehkä mä en koskenut tohon poveriin nyt jollenkaan. 3, 2, 1, go. Left 6 plus 90. Right 6 plus 100. Left 6 overjump 50. Right 5 plus 70. Caution. Left 2 down 60. Right 6 40. Jaa. Left 6 minus 80. Right 6 70. Right 6 plus 60. Right 6 plus 40. Into right 2 long and left 5. Ai niin vittu tää mutka! Se on hyvä, kun mä en kuunnellu ollenkaan sit kartan lukia. Left 6 plus 50. Left 6 50. Right 5 over crest and left 5 90. Mitä paskan käyn? Otetaan uusiksi. Restartti. Nyt keskitytään tähän hommaan. 2, 1, go. Näissä B-ryhmäläisissä on yllättävän pitkä ykkös vai? Right 6, 70. Right 6 plus 60. Right 6 plus 40. Into right 2 long and left 5 70. Tuo eturenkaat lukkiintu. Ei oo hyvä asia silloin. Left 5 plus 50. Left 6 plus 50. Left 6 50. Right 5 over crest and left 5 90. Right 5 very long into left 6 plus 40. Right 6 minus 50, right 5 long, tightens 60, left 4 over crest, opens long to 10. Muuten tää auto toimii yllättävän hyvin, mutta tota... Eturenkaan lukkiintuu helvetin helposti. Muuten tää toimii tällä märällä asfaltilla helvetin helposti. Left 4 tightens into hairpin left and right 5 minus 40. Left 6 into right 5 plus and right 6 50. Right 5 long 260. Right 6 opens 40. Left 6 and right 5 into right 2 70. Caution, right 6 into left 3, into right 6, into left 3 minus long. Right 5 plus long 60. No, looks like that 13 seconds. Right 5 over crest and left 6 plus 60. Oi vittu, noi puut tulee lähen. Right 6, 190. Crest and left 5 long, tightens of junction and right 6 minus 50. Right 4 opens 50. Caution, right 6 into crest, jump 40. Left 5 and right 4 plus opens 50. Left 5 30 into left 6 and right 6 minus. Left 5 long opens 40 and right 6 plus 70. Left 4 plus and right 2 90. Left 3 long tightens and right 3 minus 100. Joo, 13 sekuntia edellä. Caution, right 6 plus, slowing tota putkisto ei niinku ollenkaan hiljaa. Koko ajan täytyy tehdä jotain. Toi ihan
hyvä, että se tekee koko ajan jotain. Left 640. Kuulostaa, että tässä on right voimaa saata. Right 4 long, tightens into left 4 long, opens 40. Left 4 and right 4 opens 40. Se olisi hienoa, jos ne olisi tehnyt, sellaisen edes dirttiin tai ihan sama mihkä, niin ton jompikumpi tää tai dirtti, niin ton, launch control. Että onhan dirtissäkin se, että pitää painaa käsijarrua vai mitä vittua pitää painaa, että lähtölaskenta lähtee liikkeelle, mutta se olisi hienoa, jos niissä jossain high-end autoissa olisi tota launch control. Silleen putkista huutaa, kun rajapiruja auto. Se olisi niin mahtavan kuuloinen. Aina lähtee. Right 3 plus 40. Left 3 plus 40. Right 6 plus. And left 4 into right 5 minus. And left 5 opens. Right 5 long 40. Right 4 30. Left 6 long 90. Saatana, noi on lähellä. Ui saatana. Left 6 into right 5 minus opens into left 6 long 60. Left 4 over finish line. Vittu kun tossa on toi. Kuka vittu toi oranssi pukunen tossa on, saatana. Se on aina eessä. Aina se on siinä ajolinjalla. Kuule, ajolinja on vittu siellä mettikössä, kyllä. Perkele.